Tervetuloa tämän syksyn viimeisen kuningaskuluttajan pariin. Huonekalukauppa on myllerryksessä. Kuluttajavirasto on tänä syksynä ottanut markkinaoikeudessa yhteen Maskun ja Suomisoffan kanssa. Virastoon tulee eniten valituksia Suomisoffasta, jonka jatkuvat alekampanjat ärsyttävät niin kuluttajia kuin viranomaisiakin. Mööbelimarkkinoilla ei ole supertarjouksista pulaa. Mainonta on laajaa, sillä esimerkiksi Suomisoffa käyttää kaupan alalla kolmanneksi eniten rahaa ilmoitteluun. Kauppatapojen muuttuminen on huomattu myös kauppiaiden etujärjestössä. Alennusprosentit on aika huikeita ja tietysti sitten näitä erilaisia alennusmyyntejä on todella paljon ja erilaisia ylilyöntejä varmasti löytyy. Vähän yritykseltä kuin yritykseltä. Markkinaoikeuteen ovat päätyneet siis Maskun kalustetalo ja Suomisoffa. Miksi sitten juuri nämä yritykset ovat kuluttajaviraston hampaissa? Virastoon tulee kaksikon markkinoinnista runsaasti yhteydenottoja. Masku on tilaston kakkonen ja Suomisoffa selkeä ykkönen. Kuluttajavirasto vei eniten yhteydenottoja poikinen Suomisoffan käräjille alekampanjoiden keston takia. Markkinaoikeuden mukaan alekampanjat saavat kestää enintään 2 kuukautta kerrallaan ja yhteensä 3 kuukautta kalenterivuoden aikana. Kuluttajaviraston laskelmien mukaan Suomisoffassa on ale lähes puolet vuodesta. Yritys olisi useasta muustakin markkinoinnin puutteesta voitu saattaa tuomioistuimeen. Tällä yhden asian valitsemilla tietenkin me pyrittiin siihen, että otetaan tällä hetkellä se kaikkein ehkä kipein ja näkyvin asia. Suomisoffan mukaan kyse on tulkintaerosta. On kyse kampanjon ja alennusmyynnin välisestä erosta. Suomisoffalla on hyvin paljon kampanjoita ympäri vuoden. Ja alennusmyynnissähän on kyse siitä, että myymälän kaikki tai suurin osa myymälässä myydystä tuotteista myydään alennettuun hintaan. Yritys ei ole ylittänyt näitä alennusmyyntiaikoja. Miten te määrittelette sen, että minkälaisesta myynnistä, onko kyse loppuun myynti, kampanjaale vai mikä? No, kampanjan tuotteet totta kai vaihtuu, eli kampanjatuotteissa niin ne on määrällisesti ja ajallisesti rajoitettuja. Ja kun sitten tämä kampanja on ohi, niin sen jälkeen se lopetetaan. Voi totta kai olla, että kyseinen kampanjatuote tulee uudelleen markkinoille, riippuen ihan siitä, millä tavalla raaka-aine toimittaa meille tavaraa. Kuluttajaviraston mukaan Suomisoffan ilmoituksissa vain otsikot vaihtuvat. Huonekalut ovat enemmän tai vähemmän samat, oli kyse sitten loppuunmyynnistä, alennusmyynnistä tai tarjousmyynnistä. Markkinaoikeuden käsittely koskee siis alekampanjoiden kestoa. Suomisoffan ilmoitusten selaaminen herättää muitakin kysymyksiä. Esimerkiksi, miten tuote voi olla ensin loppuun myynnissä ja kuukauden kuluttua avajaistarjouksena? Yrityksellä on paljon kampanjoita, ostamme paljon erilaisia kangaseriä ja sitten myymme nämä erät loppuun. Saamme kangastoimittajilta edullisia kangaseriä ja totta kai haluamme myös myydä se asiakkaalle erittäin edullisesti, eli asiakkaan tästä hyötyy nimenomaan. Sitten sen jälkeen, kun kyseinen kangasera on myyty loppuun, niin sitten tulee aina uusia eriä. Myyntityössä maksetaan provisiota hyvin vaihtelevien käytäntöjen mukaan. Provisio voi olla sidottu katteeseen, jolloin tappiolla myydyt sisäänvetotuotteet laskevat myyjän tuloja. Normaalihintainen tuote siis nostaa ja aletuote laskee myyjän saamaa rahaa, mikä väistämättä vaikuttaa siihen, mitä asiakkaalle liikkeessä halutaan myydä. Tällaisia aloja on joitakin, esimerkiksi huonekaluala ja sitten ehkä kodinkonepuolella jotkut, ehkä ei sieltä niinkään, mutta yleensä kun provisiota käytetään, niin tällaisia siellä on. Ja niin kuin sanottu, se on sinänsä ihan laillista. Kuningaskuluttaja kokeili alesohvien ostamista Suomisoffasta. Myyjä ei ollut innostunut alesohvakaupasta, mutta tahdonvoimalla asiakas olisi saanut sellaisen. 12 viikon toimitusajalla. Yleinen periaate on totta kai, että myyjä saa osansa myynnistä. Eli kate on osa palkkausta.
No, vaikuttaako se, jos myyjä myy näitä superalennuksessa olevia sohvia niin siten, että myyjän palkka laskee? Ei vaikka. Kun lasketaan kuluttajavirastolle markkinoinnista tulleisiin yhteydenottoihin mukaan muut yhteydenotot, pitää Suomisoffa edelleen kärkipaikkaa. Kuluttajavirasto valmistelee toista kannetta Suomisoffaa vastaan. Virasto ei halua vielä tässä vaiheessa tarkentaa kanteen syytä. Laaja ja lennokas markkinointi virittää asiakkaan odotukset korkealle. Jos odotukset eivät toteudu, on pettymys raju. Östermanin pariskunta osti sohvan, joka maksoi vielä alennusten jälkeen liki 3000 euroa. Sohvan jalka oli rikki, pehmusteissa vajausta ja kangasta pariskunta piti helposti nukkaantuvana. Suomisoffa ilmoitti toimittavansa uuden sohvan, kuten kuluttajan suojalaki vaatii. Tämä tosin vaati kuluttajaneuvojan apua, 10 yhteydenottoja ja 5 viikkoa. Pariskunta ei ole tyytyväinen siihen, miten reklamaatiota käsiteltiin. Ei olla tavoiteltu oikeita henkilöitä ja ollaan pompoteltu henkilöstä toiseen asioita. Asialliseen kysymykseen ollaan annettu vastauksia tyyliin, että eipäs. Niin kuin todella matalatasoista keskustelua, että eipäs joopas keskustelua. Ja pariskunta hakee edelleen kaupan purkua, koska he katsovat, ettei tuote kokonaisuudessaan vastaa sovittua. Avuksi on otettu lakimies. Ei me saatu minkäänlaista niin kuin vastausta sieltä näihin asioihin, mitä me haluttiin. Rupesi niin kuin omatkin voimat sitten siinä vähän ehtymään, että syyslomakin meni siinä sohvaa miettien, niin pistää vihaksi. Miten olette vastanneet näille vaasalaisille? Käsittely on edelleen menossa. Missä vaiheessa siinä ollaan? En pysty tämän tarkemmin sanomaan. Itse asiassa Suomisoffa on tehnyt Östermaneille ehdotuksen. Östermanit saavat rahat takaisin, jos peruvat Yleisradiolle antamansa haastattelun. Pariskunta ei tähän suostu. Tässä vietetään Kajaanin tehtaan laajennuksen vihkiäisiä. Suomisoffa torjuu tuotteiden laatuun kohdistuvan arvostelun. Esimerkiksi kotimaisille rungoille annetaan 15 vuoden takuu. Perusteellisella tehdaskierroksella vakuutetaan, että tavara on alihankkijoita myöden laadukasta. Ja välillä joudutaan sitten, että säästetään vaneria hukkaan, niin me tehdään semmoisia liitoksia, tämmöisiä pyöritä liitoksia, mitkä sitten ammuttaa lukittaa vielä niitillä. Mutta se kuuluu edelleen sen 15 vuoden runko takupiiriin, eli sillä rungolla on myös se 15 vuoden taku. Markkinaoikeuden päätöksiä odotetaan ennen vuoden loppua. Taitaa olla kaikkien yhteinen toive, että ne tulisivat aikataulun mukaan.